perien ollut. Kiitoksia sähkön lainasta. Tampereen kaupungin piiri. Tässä kulki energia helvetin paljon. Saatte sen parin sentin edestä mennä. Antti Virta, Oulun judokerho, Mika Toroi, Tikkurilan judokat. Hey!
Thank you.
pystyy myös tasan ilman pistesuorituksia. Varoituspiste tasan, todellakin on tullut. 81 kiloa miesten Suomen mestaruus. 2012. Antti Virta, Oulun Juro Perho, Suomen mestari, 25 kiloa. Hopeaa, Mika Soroi, Kittilän Juro.